Onko melko paskanen tämä ilmanputsarikin. Nämähän me putsattiin jo. Putsataan nämä kaikki tästä ja käytetään vielä auki tuokin. Katsotaan mitä se on syönyt. Ja tankkihan me putsataan kanssa. Joo, se on nyt puhallettu puhtaaksi ja otetaan terää irti. Antoi vähän aikaa VD40 tuossa ässehtyä, niin sehän lähti pyöriin. Tässä on oikea kätinen kierre, ihan normaali. Tuoltahan näyttää oleva melkein poikki tuokin. Onko tää jotenkin läpi puhuttu? Ei, kyllä se on. Toinen on poikki, niin tuohon me tehdään uusiksi. Porataan vaikka reikä ja tehdään kierreitä, saadaan tuo turvalukite siihen. En tiedä, tuonkin voisi kyllä korjata. Joo, tämähän me putsataan sitten kokonaan. Vaikka teräs tuolla harjalla porakoneeseen ja vedetä siihen. Joo, mehän voitais ottaa melkein moottori irti, niin saadaan ylit ja kaikki vaihdettua. Nyt meillä on moottori irti, se ei ollut kolmella pultilla kiinni. Siinä. Saadaan nyt putsattua hyvin. Ja mullahan ei oo semmoista imuvehettä, millä imien on yli pois tuolta, niin tehdään se tällainen vaikealla tavalla. Kaivetaan tästä aukosta, mistä ei ole taidettu vaihtaa öljyä kyllä tähän hetkeen. On kyllä ihme, ettei ole voitu tehdä minkäänlaista pohjaroppua. Otetaanpa tuo kansi irti tästä. No, näillä 10 millisillä. Mutta tää näytyy laittaa tuo pakopukkikin kiinni. Tuohon samaan systeemiin. Että mikä siinä on vielä, että se on laitettu näillä. No niin. Se on irti. Voi vittu kun on vika. Jätetäänpä irti tuo pakoputki ja katsotaan mikä homma. Jaha. Siltä taas löytyykin vika. Sehän on pois. Joo. Sehän on katkenut ton sisään. Joo, siis vitosella reikä tuohon. Jaha, nyt se lähti pois tuopanaan. Oi vittu, joudutaanko tekee isompi? Isompi kierrettä. Ei tämä sano mitään. Tää varmaan tehdä suoraan sitten kasi. Tehdään sitten isompi reikä, niin katsotaan. Ja kasilla. Siinähän olisi kierre. Tää vähän on tiivistä. Saataisiko me tämän tästä? Ylempää uusi reikä. Olisikohan maalia, niin saisi tämänkin maalattua.
No niin, yritetään purkaa tää kaasari pois. Tuo otetaan tämä siipi tai joku 6 puokki pultti tässä. Tuo irti. Ui. No tuo pitää ottaa pois tuo rauta. Noin. Sitten kaasari onkin 4 ruuvilla. Täältä välistä. Eikä 5 ruuvilla. Letku irti. Noin, sitten tämä on 13. Täällä on 10. Täällä sivulla. Pankki irti. Tehdään sen tuommoista. Tämpä tuommoista. Aha. Niin, kaikki on irti. Tuonne lensi O-rengas. Kaasari on irti. Voidaan puhistaa nämä. Ei vaikka millä koitti hinkata tota paskaa pois. Ei lähtenyt asetonilla eikä jarrukliinerillä, mutta pata. Rupeis lähteä. On se ihme aina. Joo. Ei muuta kuin sillä hinkataan koko systeemi läpi. No niin, saataisikohan me tätä vielä kassaan. Eli ensin pitää laittaa tämän kaasari. Noin. Tähän me voidaan ottaa korkki, ettei me paskaa sisään. Kyllä on O-rengas. Tää tuo tuosta. Noin. 13 niin kiinni. Tuo luttero tuonne ja tehdä pitäisi saada käännettyä tuonne tuonne. Noin. En tiedä näkyykö tämä, mutta joo. Täältä kaivetaan nämä jousenpäät. Oho, sieltä on tuo pikkujousi tippunut jo. Oi, millä me saadaan se pois? Tuolla. Tämä tuli näin päin. Tämä tuli tänne. Johonkin. Noin läpi. Tuolta. Ja tämä tuli näin päin. Tuolta ja tuolta läpi. Nythän ne niinkö olisi. Tuohon nyt ei vaikuta mitään tähän. Eli pikkujousi oli täältä tänne. Noin. Niin, laitetaanpa tuo pakoputki. En tiedä, joutuu itse tekemään tuommoisen isommalla kierteellä. Se ei paljon pitempi, mutta katsotaanpa saako tämä. Ja maalasi tietenkin kuumakestomaalilla. Tämä.
Ei annakaan sitä nyt liiku. Pistetäänpä sitten tää ilmanputsari. Mähän jää vähän tuolla tuohon väliin, mutta sehän ei haittaa, kun se menee tänne. Sittenhän meillä oli se yksi ongelma. Perkele, en mä muista. Tämä ongelma. Nämä varmistustapit on poikki. Ruotaan reijät ja tehdään kierre. Moottori paikalle. Joo, meillä oli tämän kopan kanssa semmonen ongelma, kun täällä on tämmöiset ruuvit, mutta täällä ei ole ollenkaan enää vastakappaleita. Eli me joudutaan olemaan näin pieniä, eikä ne ole pieniä muttereita, niin pikkusen joudutaan porraa isommaksi reikiä tuolta. Saadaan tämmönen pultti. Ja tuohon nuo hitsataan suoraan mutteri. Ei tuu sitten ongelmaa niitten kanssa. Vetää heppiin tuohon. Mutteri. Tässä on ollutkin vissiin joku tämmöstä. Mutta joo. Siihen vaan. No niin, nyt siinä on uudet paikat. Katsotaanpas. Pistetäänpä tuo terä tuonne. Rasvasin ja terotin tämä tuolla vanhalla moottoriöljyllä. Lukitemutteri. Täältä voidaan näitä vielä kiristää. Ai satanakko peräkterä. Nyt laitetaanpa öljyt sisään. Käyttäkäätte jotain SAE 30 nelitahti Garden Oilia tai jotakin semmoista. Mä laitan nyt tästä jotakin. Tikussa näkyy tuossa täys ja alhaalla tuohon väliin. No niin, nyt on jännä paikka. Tämä on nyt tää korjattu vehe. Tehän päin tää tuli. Näin. Tuota ensin. Niin. Ja meillähän oli tämä resuluuppa täällä, niin mähän joutaan. Siinä on uusi. Siinä on joku säätösysteemi. Joo, mullahan lähti täältä se pikkujousi pois. Mutta silloin kun se on
tuonne päin tökättynä. Täällä oli se muovilärpäke. Niin silloin se on pienimmällä. Sitten kun se vetää näin, niin se menee isommalle. Mutta nyt tämä on niinku väärinpäin justiinsa. Että tuossa on kilpikonna, niin se on tuolla on auki. Nyt kun laitetaan jänikselle, se menee kiinni ja sammuu. Ei ole ihan oikein. Ei tulla oikein Husqvarnasta katto, niin samaan patentti on tehnyt tän. Joo, ja täällä on tällä puolen tämä systeemi, niin sehän toimii tuolla. Testa.